Jungfraun alue sijaitsee Sveitsin keskiosassa. Se on vuoristoista seutua. Korkein huippu on Jungfrau. Se yltää 4158 metrin korkeuteen. Alueella on myös suuria jäätiköitä. Grindelwaldin kunta on Jungfraun alueen tärkeimpiä matkailukeskuksia. Siellä on noin 4000 asukasta. Se sijaitsee 1000 metrin korkeudessa. Kunnan alueella on korkeita vuoria ja vehreitä alppiniittyjä. Aivan kylän vieressä nousee mahtava Eiger-vuori, joka yltää lähes 4000 metrin korkeuteen. Grindelwaldissa on monia köysiratoja, joista Männlichen vuorelle vievä on Euroopan pisin gondolirata. Se on 6 kilometriä pitkä. Toinen pitkä köysirata vie Firstille. First sijaitsee 2100 metrin korkeudessa ja sieltä on mahtavat näkymät Jungfraun vuoristoon. Alueella on monia vuoripuroja ja vesiputouksia. Wetterhornin huippu kohoaa 3700 metrin korkeuteen. Bachalpsee-järvi sijaitsee 50 minuutin kävelymatkan päässä Firstistä. Sen takana näkyvät kauniisti Jungfraun alueen lumihuippuiset vuoret. Alppiniityillä kukkii erilaisia kukkia. Lauterbrunnenin kunta sijaitsee parikymmentä kilometriä länteen Grindelwaldista. Se on ainutlaatuisen kaunis alue. Pitkähkön laakson molemmilla puolilla kohoavat korkeat pystysuorat vuoren seinämät, joita pitkin syöksyy parisataa metriä korkeita vesiputouksia. Laakson pohjalla virtaa Vuolasjoki. Lauterbrunnenista pääsee nousemaan köysiradalla ja junalla Myrrenin kylään, joka sijaitsee 1600 metrin korkeudessa. Junamatkalla voi ihailla korkeita Jungfraun vuoria. Myrrenissä on myös kylpylä. Wildersvillin kylästä voi nousta hammasratasjunalla Schönigeplattelle ihailemaan vuoristomaisemia. Schönigeplatten junarata on yli 100 vuotta vanha. Junamatkalla näkyvät Brins ja Thun järvet, jotka ovat Jungfraun alueen suurimmat vesistöt. Aurinkoisena kesäpäivänä Schönigeplatten junat ovat tupaten täynnä. Grindelwaldista pääsee junalla myös Euroopan korkeimmalle juna-asemalle Jungfraujohiin. Sinne lähtee juna Kleine Scheideggissa. Sveitsiläiset junat toimivat kellon tarkkuudella. Jungfraun alue on erityisesti japanilaisten turistien suosiossa.